Moikka kaikki! Tänään on tiedossa vähän OR-pelailua ja on tulossa tuosta edellisestä parista pari höökiä näytettäville ja alle päivänä aikaa tuohon tonhalle Lysille ja mulla on noi resutkin sopivasti tolle vähän päällä 5 milliä. Välillä menee täysillä koko ajan toi eliksiiri, eli sillä tavalla hyvä puoli. Eli viime vuodesta, jonka me voitettiin 30-25 Italy Pekkaa vastaan. Ja sieltä tulos vähän höökkiä. Pistetään eka noi 2 sylintä tulemaan, eli eka ihan mun höökki. 99% aika loppu vähän kesken. Just silleen kirjoittavasti mennä sit katsomaan. Eli otan noin klanklästä tyypit tosta ulos. Ja sitten otan ne alas siitä. Eli mä käytän tässäkin hyökkäyksessä Go Wipea, niin kuin yleensä mä käytän VAR hyökkäyksissä. Ja me täytyy sitten aloittaa täältä puolelta. Niin golemit. Sitten wallbreakerit, toi wallbreakerit meni vähän pieleen, ei mitään väliä. Nää level 5 wizardit, sitten Ragespell, sitten kohta mä pistän pekat, kun on mukavasti tuolla hakkaamassa jo muuria, niin ei Pekkoilla tapahdu mitään. Ja sitten mennään tonne keskustaan, pistetään Pekka ja tää Kingi hakkaiseskin Townhalli alas, me saadaan ainakin tästä 2 tähteä, niin kuin kaikki tietää. Ja täällä on ihan hyvällä puolella menossa toi Pekka suojaa sopivasti noita Wizardeja. Ja mä luulin aluksi, että me oltais saatu tästä 3 tähteä, mutta mä en huomannut katsoa, että täällä reunoilla on nämä Pudersuitit, joten juttu meni vähän pieleen. Mut kumminkin 2 tähteä ja hyvä hööki. Eli ollaan nyt siinä vaiheessa, että nämä golemit on vielä toinen golem on vielä hengissä. 2 Pekkaa, pari Visu ja pari Archery. Eli Kingi on jo kuollut. Jäljellä on vaan noi Hidden Tesla ja Mortar. Ja tässä vaiheessa vaikutti siltä, että saadaan pakosti tässä 3 tähteä, koska ei ollut enää mitään puolustusta jäljellä. Mutta kumminkin, kun mulla ei ollut tässä mitään goblineita tai mitään sen nopeampaa, niin ei ehditty saada tätä yhtä Pudersuittia alas. Eli tässä näkyy, mulla on nyt 15 sekuntia aikaa. Ne on tässä ei ihan puolessa 10 sekuntia aikaa ne on puolessa välissä. Pekka ehkä vähän myöhästy. Eli 2-1. Pekka pääsi just tuohon kohdalle ja just siinä hetkellä se ei saanut hakattua tätä Pudersuittia alas, mutta kumminkin 99% Go Wipe ledettiin ja mennään katsomaan toi seuraava hyökkäys. Noin. Seuraavaksi mennään Temetsin höökiin Creeper Maximukseen. Ja että tästä videosta ei tuu kovin pitkä, niin pidetään sitten 2. Elikkä pallo on hööki. Ja minioneita. Eli en muista nyt, olisiko ollut. Ei. On. Bam-hööki. En ollut varma tosta nimestä, mutta mun mielestä on kyllä Bam-hööki. Voitko korjata tonne alas, jos ei se ollut se? Koska mun mielestä oli.
tämän. Mä en osaa enää puhua suomeakaan. Mun mielestä. No, ei mitään väliä. Toi. Hyvin tää pase tuotu tässä kohtaa näytti todellakin, että se olisi saanut tästä. Mut kun huomas kattoo kumminkin, että Oirdefu on jäljellä, niin ei kumminkaan sit tullut sen parempaa tulosta. Mut Kingi oli tuolla vielä kumminkin hakannut toisen Kingin alas. Ja se oli kumminkin vielä jäljellä, niin sai kumminkin ainakin 2 tähteä tästä hyökkäyksestä. Tääkin hyökki meni ihan hyvin. 2 tähteä tästäkin ja edentää tässä Clan Warsissa ihan hyvin eteenpäin. Eli suosittelen liittymään tähän claniin. Mennään katsomaan seuraava hyökki. Seuraavaksi mennään katsomaan Kätyri 21 hyökki. Ja vielä kerran sanon, että tämän liittouman nimi on Leijonamäki. Ei mikään kovin cooli nimi, mutta silti hyvä liittouma. Ja mun mielestä tässäkin hyökkäyksessä mennään tässä hyökkäyksessä mennään dragoilla. Eli välillä jotakin vähän erilaisempaa hyökkäystä. Eli sieltä lähdetään. Kakkosleuset dragot, ei mikään parhain levuset. Mut kumminkin huono base ja huono tairdefut, niin tulee hyvä hööki. Eli tässä kohtaa jo ollaan saatu 2 tähteä. Ja 3. tähteä odotellessa voidaan upat speediin 4. Tässä näkyy King ja kaikki meni alas. Visutorni ja Goldmine vielä jäljellä. Ja tuolla on noi uudet. Meni just tästä noi uudet luurankotrapit, skeleton trapit. Näyttävästi tyyppi oli rakentanut ne, vaikka oli niin kuollut liittouma. 100% rakoilla. Kallis höökki, hyvä tulos. Mennään kattoo seuraava höökki. Seuraavaksi mennään kattoo toinen kätyrihööki. Tästäkin 100%. Ja mun mielestä rakoilla ne voidaan. Upat speedin 4. Kyllä, eli salamaspellit ja rakot. Taas tämmönen helppo pase. Täällä pasella ei sit voikaan olla enää skeleton trappeja, koska tonha levellä ja sitten 7 ja siinä oli todella nopea höökki. Kallis armeija, ehkä liian kallis tällä se pase, mut kumminkin 100%. Mennään kattoo seuraava höökki. Elikkä seuraavaksi mennään kattoo hyökkäys Fapinoon. Clans Jode, meidän liittouman liideri, hyökkää. Vähän hokeilla ja 130 arserilla. Aika sellainen noobihööki periaatteessa, koska hyökkää arsereilla 5 levuseen linnaan, vaikka itse on tonhan level 8, mut kumminkin ei kovin armokas armeija, niin ei voi sanoa noobiksi. Joten katsotaan tää noin hobit lensi tosta osu trappiin, mut ei mitään väliä toi. Eli mennään sellaisella taktiikalla, että arserit ympärille ne saa tukot koko pase rauhas. Koska niin huonot defut ja kaikki, niin tää saa ihan helposti tästä täydet 3 tähteä. Eli 98%. Sitten ton hailavat ja se oli siinä. Ei kovin harvokas hööki, mutta se oli todella huono paseen. Mutta ei sillä mitään väliä. Ehkä vähän liian huono hööki tähän videoon, mutta mennään katsomaan seuraava hööki. Katsoo Lepoitsin hööki 100%.
Big Maciin. Kuulostaa tosi paljon siltä hampurilaiselta. Mutta se on kumminkin kirjoitettu Pie Mac. Eli ei mitään väliä. Eli hyökkääjä on Townhall level 6 levunen ja korjaus siihen viimeiseen höökiin, se oli TH level 6 eikä 5. Ja aika helposti, koska hyvä pelaaja ja aika hyvin tää menee. Jätit tuhoa. Oikeastaan mikään ei tainnut kuolla tässä höökissä paitsi wallbreakerit. Eli 86% ja 89, 95. Se sai tästä helposti 100% ja 3 tähteä. Ja ei sit muuta kuin mennään katsomaan seuraava hööki. Seuraavaksi vuorossa Miron hööki. Ja kohde on Anton. En mä tiedä oikeastaan, tää tulee ihan täältä lonkalta tää puhe, mut kumminkin katsotaan tää hööki, eli Lightning salamaspelli ja pistetään vähän joukkoon normaali go wipe tapainen hööki, mut vaan jättejä ja noita goblineita. Yleensä goblineita ei käytetä Warhöökeis, mut kumminkin joku sit saa suomen kieli sovelluttamaan sen siihen niin hyvin, niin se on täydellisesti pelattu. Niin jotakin sellaista sinpäin. Kumminkin 100% hyvä hööki. Mennään sit kattoo viimeinen hööki. Viimeiseksi on Jepesuhin hööki ja Townhall level 7 hyökkää toi aika huonoon paseen, mutta katsotaan minkälainen hööki tää on. En mä itsekään kattonut tätä aluksi ennen kuin pistetään videoa, mutta näyttää olevan jättibarbihööki. Tällaista yhdistelmää ei käytetty huonoissa paseissa, koska ei voi pärjätä paremmilla vesillä, mutta se oli tosi helppo hööki. Hyvä viimitteeksi, nopea sellainen. Ja ensi videoon on tulos näyttöä, kun Townhall 9 uppautuu. Siis Townhall 8 uppautuu 9 ja katsotaan mitä aletaan rakentelemaan. Pistäkää tonne alas, et mitä mä rakentaisin nyt ekaksi, kun mä saan sen Townhallin 9. Ja mä vaihdan mun pelinimeä, koska se on nyt pelittäjä, joka on tosi noobi nimi. Joten se oli väliaikainen nimi, koska oli ihan ongelmia ton videon toiston kanssa. Eli se ei näkynyt YouTubessa se edellinen nimi, mutta koitan keksiä sille jonkun hyvä pähkäli. Tänään varmaan 2 tuntia, mutta ei tullut mitään mieleen. Eli joo, todellakin alle päiväaikaa. Ja joo, me voitettiin toi edellinen sota, mistä nämä kuvat oli, siis videot, niin voitettiin se 30-25. Ja joo, todellakin liittykää tähän klääniin. Täällä on vaan 17 jäsentä. Me ollaan voitettu 9 vaaria. Ja ihan suomalaista. Pari 8-levusta. 4 8-levusta. Loput 7 ja siitä huonompi. Mut tulkaa tänne. Se oli tässä, nähdään seuraavassa videossa tätä Porin murretta. Moikka!